Joo, eli olen Markku Pavela tosiaan, työskentelen tuolla Harjavalla suurteollisuuspuistossa ja mun työnantaja on Puuliiden, katsotaan meneekö, eli tämä ei ole varmaan kauhean tunnettu yritys Suomessa, Ruotsissa on todella tunnettu, eli oikeastaan tämä vanhan Outokummun väriliiketoiminnan perustalta tehty yhtiö, eli tuolla Harjavallassa meillä on kupari- ja nikkelisulatto, ja sitten siellä me tehdään, meidän loppupäätuote on kupari-anodi ja sitten nikkelikivi. Kupari-anodi me jatkojalostetaan sitten kupari-katodiksi Porissa meidän omalla kupari-elektrolyysitehtaalla. Ja sieltä tulee sitten tällaisia jätetuotteita kuin kultaa, hopeeta, platinaa, jotka sitten myydään eteenpäin. Ja koska nuo kupari- ja nikkelirikasteet on sulfidisia rikasteita, niin sieltä otetaan rikkidioksiditalteen ja siitä tehdään rikkihappoa, joka sitten myydään myös eteenpäin. Puulinilla on myös sitten Kokkolassa sinkkisulatto, sitten on Kevitsan nikkelikaivos ja Kylylahden kaivos. Nämä on ne meidän Suomen yksiköt tällä hetkellä. Ja tässä on sitten kuva tästä suurteollisuuspuistosta, ja tuolla ylhäällä on oikeastaan niitä yrityksiä, kenelle me tarjotaan työterveyshuoltopalvelut. Eli mun työnantaja on tosiaan Puuliiden, me ollaan tämmöinen integroitu työterveyshuoltoyksikkö, ja sitten me tuotetaan näille non-profit periaatteella sitten näitä työterveyshuoltopalveluita. Tämä oli oikeastaan, mä mietin, kun mä tätä luentoa tein, niin tämä oli aika tämmöinen niin haasteellinen asia, että mitä mä puhun, että tästä voi tulla. En tiedä sitten, onko tämä hyvä tai huono, mutta mä lähdin enemmän tältä riskiarviointikannalta ja enemmän ehkä tältä niin kuin työlääketieteen kautta, mutta katsotaan nyt, mitä sitten tässä tulee. Eli se ajatus, kun me mietitään tätä riskiarviointia ja työturvallisuutta sitä kautta, miten, onko kemikaalit turvallisia vai ei, niin kysymys oikeastaan sitten on se, että kuinka paljon on niin kuin paljon. Ja tästä nyt sitten voidaan miettiä, onko toi paljon tai onko toi paljon. Ja sitten loppujen lopuksi se peruskysymys pitäisi olla, että onko se liian paljon. Jos mä kysyn tästä teiltä, että onko toi liian paljon vai toi, niin varmaan tulee erilaisia vastauksia. Mutta käytännössä tuo määrä jaetaan 10 osaa ja pistetään kuutio ilmaa, niin siinä on sitten se arseeni HTP-arvo. Eli periaatteessa kaikki on tässä niin kuin liian paljon ilmassa. Ja tämä on oikeastaan se vaikea kysymys, kun meillä on mittaustuloksia, biomonitorointituloksia ja muita, niin tuohon niin jollain tapaa pitäisi sitten vastata. Ja mä ajattelin, että mä lähden kuitenkin täältä riskiarvioinnista, tämä voi olla aika tuttu asia, mutta käyn kuitenkin läpi ja hyvä se on aina kerrata. Eli niin kuin tässä oli puhetta, niin vaaratunnistaminen on tietysti se oleellinen asia. Niin kuin tässä edellisessä puheenvuorossa tuli ilmi, niin ei tietenkin kaikkia vaaroja voida tunnistaa, vaan yritetään tunnistaa kemikaaleista ne, jotka ovat kaikista vaarallisimmat. Esimerkiksi syöpävaaralliset, lisääntymistoksiset tai sitten tämmöiset oikeat toksiset, sisäiset toksiset syöpäaineet. Ja meillä on tähän kehitetty niin, että kaikille uusille kemikaaleille, jotka tulee meidän tehtaalle, meillä on kemikaaliryhmä, johon kuuluu työterveyshuollon edustaja, linjaorganisaatio ja osto, ja siellä menee screenataan nämä kaikki uudet kemikaalit ennen kuin otetaan käyttöön. Ja tietysti käyttöturvallisuustiedotteet ja työpaikkaselvitykset on tässä vaaratunnistamisessa myös oleellista. Ja se ei ole pelkästään se raaka-aine oleellista, vaan tietysti prosessissa välituote, niin kuin meillä esimerkiksi kun tulee kuparirikaste, niin siitä vapautuu työilmaa rikkidioksidia ja sen mukana sitten arseenitrioksidi ja pentoksidi, joka on sitten välituotteena vaarallinen. Ja sitten tietysti, jos on lopputuotteena tulee jotakin, niin se on myös hyvä tunnistaa. Eli periaatteessa on se kemikaalitunnistaminen, sitten myös se prosessiturvallisuus, myös tässä kemikaaliriskiarvioinnissa tulee kyseeseen. No seuraava asia sitten miettiä tätä altistumisen arviointia. Ja siihen meillä on tämä työhygieniaryhmä, joka miettii, että tehdäänkö mittauksia, mistä mitataan ja käydään läpi vähän niitä vanhoja mittaustuloksia. Eli se tarkoittaa, kuka altistuu, kuinka usein altistutaan, mitä kautta altistutaan ja onko sitten semmoisia jotakin erityisryhmiä, vaikka nyt ajatellaan raskaan olevat naiset, jotka ei sitten saa altistua ollenkaan. Työhygieniset mittaukset ehkä kuvaa enemmän sitä
koko porukan altistumista ja sitten biomonitorointi kuvastaa sitä yksilöaltistumista. Ja sitten toinen, mikä on tosi vaikea asia, tämä annosvastesuhteen arviointi. Eli jos mä sanon nyt tässä teille, että mä otan vaikka pullo koskekorvaa, niin te tiedätte, mitä mulla nyt tässä tunnin sisällä käy. Että se koskekorva äkillinen vaikutus kaikille, se on nyt suurin piirtein selvä. Ja sitten jos mä juon sitä vaikka koko vuoden, niin kyllä tiedätte, että ei mulla kauhean hyvin käy. On maksa todennäköisesti tuhoutunut, aivot on rasvaa liuannut ja niin poispäin. Mutta sitten jos mä sanon, että mulla on virtsassa 100 nanomoolia arseenia, niin mikä se on? Tai 200, tai 500, tai 1000, niin onko se vaarallista ja kuinka vaarallista se on? Saanko mä siitä syövän vai enkö mä saa syöpää? Vai saanko mä syövän 30 vuoden päästä? Tämä on niinku tämä annos vasta. Tämä on niinku vaikea asia. Sama juttu, jos mä tiputan rikkihappoa käteen, niin kaikki tietää, että ainakin se, että sen jälkeen kun kerran pudottanut, ei sitä kannata pudottaa, kun tulee happovamma. Mutta sitten taas, jos me altistutaan vaikka nikkelille työilmakautta ja saadaan syöpä 30 vuoden päästä, niin ei me osata sillä niin kuin 30 vuotta katsoa eteenpäin. Et sen takia monta kertaa ne altisteet tai aineet ja kemikaalit, joista haitta tulee vasta vuosien päästä, niin niitä me ei osata niin kuin käsitellä vaarallisena. Ja se on sitten tämä toksikologinen riskiarviointi tässä, mikä pitäisi sitten miettiä. Ja sitten tietysti vähän aineiden yhteisvaikutuksia. Jos aineet vaikuttaa samalla lailla, että molemmat lisää vaikka hermovaurioa, niin kaksi ainetta yhdessä voi olla 1+1 tai se voi olla 1×20 tai jotain muuta. Että sekin pitää ottaa huomioon. Ja sitten kun me nämä asiat tiedetään, niin sitten meidän pitäisi jonkunnäköinen arvio tehdä, joka olisi niin kuin tämmöinen määrällinen arvio siitä riskin suuruudesta. Meillä on tietysti nämä terveysperusteiset raja-arvot ja muut, mutta jotenkin niin kuin, että onko se sitten liian paljon vai eikö se ole. Ja tämä prosessi on periaatteessa tieteellinen prosessi, ja sitten kun tulee tämä riskihallinta, että miten me käsitellään tätä riskiä, niin tämä on sitten niin kuin tämmöinen poliittinen prosessi periaatteessa. Kielletäänkö me aine, lisätäänkö me hengityssuojaimia, koulutetaanko lisää vai miten tehdään. Eli nämä liittyy toisiinsa, mutta nämä on myös niin kuin erillisiä. Ja sitten mä ajattelin käydä tämmöisen läpi kanssa tästä, että mitä sitten niin kuin tarkoittaa, kun me tehdään mitattaa ja saadaan tuloksia, niin vähän niitä perusteita. Meillä on täällä se kemikaalilähde, joka meillä nyt voi olla vaikka se kupari- tai nikkelirikaste. Sitten me altistutaan sille, tai työntekijät altistuu. Ja sitten se imeytyy meidän elimistöön. Sitten sillä on joku vaikutus, ja sitten voi olla, että tulee sairaus. Että tämä on niin kuin se huono prosessi, jos näin niin kuin käy. Ja tämä me haluttaisiin niin kuin estää tuosta välistä. Tai mieluummin tietysti tuosta välistä jo. Ja niin kuin tiedätte, niin altistumistahan me mitataan sitten tämmöisellä työilmamittauksilla. Eli sitten nähdään, kuinka paljon jotakin kemikaalia on siellä työilmassa. Ja sitten miten me mittauksia tehdään, niin me voidaan mitata sitä kemikaalimäärää, mikä niin kuin leijuu täällä, mikä on niin kuin hengitettävissä. Suurin osa tästä hengitettävästä jaesta kuitenkin jää nenää, tai sitten tänne ylempiin hengitysteihin, ja sitten me niellään se. Eli periaatteessa, kun me hengitetään sitä, niin me altistutaan mahasuolikanava kautta. Ja sitten tämä alveolijae on se kaikista pienin jae, mitä sitä partikkeli on, mikä sitten ihan oikeasti menee tämän meidän keuhkojen syvimpään osaan. Ja se on sitten sitä todellista hengitysteitse tapahtuvaa altistumista. Ja sitten meillä on tämä nanopartikkelipuoli vielä. Ja sitten, miten me voidaan mitata? Me voidaan mitata kiinteästä mittauspisteestä, laittaa vaikka tähän hengityskorkeudelle mittari, tuommoinen IOM tai keräin, joka mittaa sit tässä sitä ilmaa, joka ehkä kertoo vähän tämän koko alueen niin kun kemikaalimäärästä, jostakin kemikaalista, mitä me halutaan mitata. Tai sitten me voidaan laittaa se mittari tähän työntekijä kaulukseen, joka kertoo sitten, että mitä se työntekijä niin kun hengitysvyöhykkeellä altistuu. Eli se kertoo sitten sen, että kun se työntekijä tekee koko päivän sitä työtä, se on välillä lähempänä sitä altistuskohdetta, välillä kauempana, niin se kertoo sen koko kemikaalimäärän, mikä siihen suodattimelle kertoo ja kuvastaa
paremmin sitä henkilökohtaista altistumista kuin tämä kiinteä mittaus. Et me suositaan tällä hetkellä alveolien mittausta syklonilla, se ei ole kallis laite, ja sitten hengitysvyöhykemittauksia, että ollaan siirrytty koko ajan niin kuin tähän suuntaan. No sitten toivottaisiin, että tähän sitten tulisi joku barrikaadi, jossa on esimerkiksi hengityssuojainhat tässä käytetään, ettei sitten tapahtuisi niin, että se imeytyy meihin. Mutta jos se imeytyy, tämä kemikaali meidän elimistöön, niin me voidaan sitä mitata sitten näillä biomonitorointimittareilla. Eli se biomonitorointi kertoo sen kemikaalin määrän, mikä oikeasti imeytyy meidän elimistöön. Mutta se ei kerro sitä, onko se hengitetty tai syöty. No ihon läpi harvemmin ehkä menee. Ei ainakaan niin kuin meidän kemikaaleja. Sitten meillä on tausta. Että jos ajatellaan nikkeliä, me syödään kauheasti suklaata, pähkinää, tiettyjä salaatteja, niin me saadaan nikkeli jo sieltä. Ja oikeasti voidaan olla yli sen määritellyn raja-arvo, niin kuin meillä on jotkut työntekijät. Tai arseeni siellä maaperässä, kaikkea meidän veressä ja elimistössä on vähän arseeni. Ja etenkin, jos olisi jotain omia kaivoja, niin sieltä sitä voisi tulla lisää. Eli aina kun mietitään sitä tulosta, mikä sieltä biomonitoroinnista tulee, niin täytyy vähän miettiä, että mitä se sitten kertoo. Eli periaatteessa kertoisi siitä sisäisestä annoksesta, eli mitä sen koko työpäivän aikana on mennyt meidän elimistö sisään. Ja silloinhan on oleellista, että me mitataan oikeaan aikaan. Että jos on semmoinen kemikaali, joka nopeasti häviää elimistöstä, niin on turha mitata niin kuin kahden päivän päästä. Ja se kertoo tosiaan se kaiken niin kuin näiden altistusreitteen kautta tulleen kemikaalimäärä. Ja sitten verestä tai virtsasta voidaan mitata. Ja sitten, eli nyt oikeastaan sitten sitä kemikaalia on meidän elimistössä, niin se kaikista tärkein asia on tietysti tietää, aiheuttaako se meille jotakin vaikutusta. Meillä ei ole semmoisia biomarkkereita olemassa kunnon, että me pystyttäisiin osoittamaan, että oletko just sinä tai sinä, niin kuin jo, onko sun elimistössä joku sellainen muutos näistä kemikaaleista, joka aiheuttaa sulle ehkä terveysvaara. Tietysti me voidaan ajatella niin, että kun tuossa juo viinaa, niin maksa-arvot nousee, niin se nyt ehkä menee, mutta ei ole semmoiselle esimerkiksi nikkelille tai arseenille tai monellekaan aineelle. Me ei pysty osoittamaan, että just tämä aine on aiheuttanut sulle tietyn muutoksen. Ja sitten osa ihmisistä on vielä sillä tavalla, että ne on niin kuin herkempiä eri kemikaaleille, koska niillä voi olla erilainen tämä aineenvaihdunta. Ja se olisi sitten täytyisi tietää tämmöinen, että mikä on se annos oikeasti, mikä vaikuttaa haitallisesti, joko meidän biokemiaa, fysiologiaa tai anatomiaa, että aiheuttaako jotain hyvänlaatuisia tai pahanlaatuisia tuumoreita tai ei, ja onko ne palautumattomia tai palautuvia löydöksiä, tai tuleeko ne hitaasti tai nopeasti. Onhan meillä sitten terveystarkastuksissa, me tehdään kaiken näköistä. Spirometriaa me voidaan käyttää esimerkiksi tupakka-altistumisen aiheuttamaa, mikä aika hidas ja tulee myöhään. Ja jotakin verikokeita, mutta ei ole kunnolla tähän niin kuin vielä kehitetty mitään, ja vaikea on kehittääkin. Eli me täytyy, niin kuin, tämä me tiedetään, ja sitten täytyy arvioida tätä riskiä. No mitä sitten tämmöistä niin kuin voidaan arvioida, niin ei sitä voi arvioida tuolta meidän terveysaseman pöydän takaa. Kyllä me täytyy mennä niin kuin katsoa, mikä on prosessi. Et ei voi tietää, että jos tulee joku Matti Möttönen, jolla on jotakin, joku arvo, niin eihän se kerro oikeastaan muuta kuin onko se alle tai yli, tai onko se altistunut tai ei. Niin se vähän riippuu, missä sitä niin kuin mitataan. Jos me joku alihankkeja työskentelee semmoisessa suodatinpölyssä, jossa on arseeni 11%, niin onhan se nyt ihan eri asia kuin sitten semmoinen, joka työskentelee semmoisessa, jossa on arseeni 0,015%. Eli aina täytyy miettiä ja tuntea tämä kuitenkin jossain määrin tämä prosessi. Ja sitten oleellista on kemikaali vesiliukoisuus, koska jos kemikaali on vesiliukone, niin se virtsa pitoisuus korreloi paremmin tämän ilmapitoisuuden kanssa. Jos se on ei-vesiliukone, niin se ei korreloi. Sitten se ei välttämättä kerro siitä altistumisen määrästä niin kuin paljon mitään. Paitsi jos se on korkea, niin se voi tarkoittaa, että sitten on altistunut tosi, tosi paljon. Eli kun me ollaan kuitenkin elimistöön vettä, niin nämä vesiliukoiset kemikaalit jakautuu meidän elimistöön paljon, paljon niin kuin paremmin.
No tässä on vähän, että miten on käynyt ajan kuluessa. Tämä on vähän huono, tämä pitäisi muuttaa tämä esitystapa, mutta tämä on niin kuin keskiarvo tämä tolpapituus. Ja tuo on niin kuin virtsan raja-arvo. Tämä me ollaan asetettu itse. Nyt, että me halutaan tuohon päästä. Nämä on niin kuin punaiset on yli tämän raja-arvo olevia mittauksia. Keltaiset on semmoisia, että on niin kuin altistunut, mutta ei ole altistunut yli. Ja vihreät on ei altistunut. Eli 30 on semmoisen ihmisen raja-arvo, joka ei ikinä altistunut arseeniin niin kuin työelämässä. Et meillä voi olla 25, vaikka ikinä tehtäisi töitä missään arseenialtistuksessa. Et on tässä nyt mediaanissa tapahtunut kuitenkin hyvää laskua. Aika paljon me kyllä mitataan, mutta sanotaan, että suunta ainakin hyvä ollut. Tässä on Noriskilta, Jarilta saanut lupa näyttää. Eli Noriskin, jos me katsotaan nikkeli sulattua, niin täällä ollaan niin kuin HTP-arvoissa täällä. Tosi pieni, tämä on niin kuin täällä alveolijakeelle tai hengittyvälle jakeelle. Ollaan niin kuin ainoltu yli ja aika niin kuin reippaasti yli. Tätä on yritetty laskea, mäkin tiedän, monenmoisilla, satoja tuhansia laitettu erilaisia keinoja, millä pyritään, ettei se nikkeli nouse sieltä elektrolyysistä ilmaa. Mutta ei sieltä ole löytynyt mitään kunnon keinoja. Siellä tapahtuu sitten vetyräjähdyksiä, jos niitä peittää tai muuta. No kuitenkin, jos katsotaan, vähän sekava kalvo taas, mutta jos katsotaan tätä, niin tämä on niin kuin kehitys siitä, mikä on virtsan nikkelipitoisuuksien keskiarvo, että ollaan tosi matalalla ja täällä on sitten biologinen raja-arvo. Tässä on Noriski itse asettanut vuosien saatossa omia raja-arvoja jo ennen kuin, niin kuin viranomaan asettanut mitään. Ja mun mielestä se on hyvä, kun yritys itse toimii niin kuin etunojassa. Ja nyt ollaan niin matalalle, kun oikeastaan varmaan ei paljon matalammalle päästäkään. Jari. Niin, just. Suojaimme käyttö tuli, hengityssuojaimme käyttö tuli vasta joskus 90-luvun tuolla niin kuin alussa. Voi olla, että tässä on niin kuin tapahtunut hengityssuojaimme, eikö ole? Josta itse asiassa voi sanoa sen, että ennenhän niistä maksettiin, että työntekijät piti hengityssuojainta. Niin. Ei enää tarvitse maksaa. No tässä on sitten esimerkki siitä, että en mä tiedä, ole katsonut yhtä aikaa, mitä tässä on mennyt. Sanokaa sitten, jos on viisi minuuttia. Niin, eli täällä on oikeastaan semmoinen, että tämä on esimerkki siitä, että täällä ylhäällä oikealla on nämä, että ilmapitoisuus on yli sen HTP-arvo, ja täällä on sitten virtsan nikkelipitoisuudet. Vaikka meillä on yli HTP-arvo, niin virtsa on niin kuin normaali. Eli me pystytään työskentelemään ilman altistusta. Mutta sitten meillä on semmoisia henkilöitä, jotka työskentelee matalassa nikkelipitoisuudessa, jossa ollaan alle HTP-arvo, niin sitten on tosi korkeita virtsanikkelipitoisuusarvoja. Et miksi? Korrelaatio ei ole selvä. Tämä ei johdu pelkästään siitä, tupakoiko vai ei. Parta lähinnä sen takia, että jos sulla on tämmöinen koko naamari, niin se voi estää, että ei se ole tiivis täältä. Eli korrelaatio ei ole selvä. No miksei? Ja mitä nämä tulokset tarkoittaa? Miksi täällä on näin korkea, vaikka matala ilmapitoisuus? Täällä on korkea ilmapitoisuus. Miksi täällä ollaan matalalla? Tässä on vaan tämmöinen vanha Outokummu-ajalta tehty, otin tähän vaan, niin ennen työvuoroa ja työvuoron jälkeen, niin työvuoron jälkeen niin kuin laskee osalla vähän samana ja osalla vähän nousee. Et miksei ne niin kuin korreloi? Niin kyllä se on oikeastaan niin kuin tämä asia. Et jotkut henkilöt pystyy tekemään sitä työtä niin, ettei ne altistu. Et me puhutaan siitä, että tehdään työtä niin kuin turvallisesti, niin sitä voidaan tehdä myös niin kuin työhygienisesti hyvin. Ei ainoa niin kuin tarkoitus se, että lisätään lisää suojainta ja suojainta toiste päälle. Et on tehty semmoinenkin testi, että vaihdettiin näitä prässejä ihan paperisuodattimella, joka oli tiivis. Ei mitään altistumista. Kaveri teki sen niin kuin työhygienisesti oikein. Ei sutannut joka puolella sitä koko osastoakaan, vaan teki sen niin kuin järkevällä tavalla. Eli oikeastaan semmoinen niin kuin kehitysehdotus tai esille nostettava asia on, että voidaan tehdä työ niin kuin työhygienisesti oikein. Silloin yleensä laatukin on parempaa, paikat pysyy paremmin puhtaana ja sitten ei tarvitse aina niin kuin lisätä suojainta, että siitä tulee niin kuin säästöä. Ja tämä vaatii niin kuin sitä
meilläkin varmaan niin kuin koulutusta. Tässä on sitten oikeastaan ja vähän lopuksi näitä. Me tehtiin tämmöinen syöpä updateaus ja katsottiin, että onko meillä sitten niinku oikeasti tämmöisiä, että onko meillä niinku syöpiä enemmän. No tämä on niin kuin, meillä 60, vuonna 60 alkoi tuo nikkelitehdas, ja nämä on oikeastaan aika paljon sieltä vanhoja isoja altistumisia ennen kuin käytettiin mitä hengityssuojainta. Niin kyllä tässä niinku näkee, että nikkelitehtaan syöpäriski on lisääntynyt keuhkosyövän osalta ja etenkin poskiontalosyövän osalta. Esimerkiksi poskiontalosyöpä oli semmoisella nosturikuljettajalla, joka oli, työskenteli siellä hallin yläosassa ilman hengityssuojainta ja kaikki nikkeli tietysti nousi sinne. Altistumet oli tosi tosi paljon enemmän, mitä ne nyt on. Kuparisulatossa, missä on arseenia, pölyä, kaiken näköistä, niin keuhkosyöpä ei ollut. Se oli siinä ja siinä, että oliko se tilastollisesti koholla vai ei, mutta aika lähellä kuitenkin. Mutta nämä on niin kuin vanhoja, nyt me katsotaan vielä niin kuin uudempia. Et nyt kun ollaan matalammalla tasolla, niin katsotaan, mihin suuntaan nämä on kehittynyt. No lähinnä sitten oikeastaan näitä haasteita, niin ei ole kunnon tämmöisiä biomarkkereita, jotka kertoo sen, että onko vaaraa vai että onko jo tullut jotakin tämmöistä terveysvaikutusta. Raja-arvot alkaa olla niin matalat, että meillä on jo henkilöitä, jotka tulee lomilta, niin ne on yli. No sitten tämä monikemikaalialtistuminen. Tämä on aika oleellinen, että kun altistutaan kahdelle syöpävaaralliselle aineelle, niin se voi olla enemmän kuin 1+1. Ja sitten tietysti työilmapitoisuuden alentaminen pitää olla. Ja sitten etenkin tämä henkilökohtaisen altistumisen alentaminen ja nimenomaan ihan perus hengityssuojainhuollot, käsien pesut ja niin poispäin. Tästä lyhyesti vielä ihan lopuksi ihan kuriositeettina. Rantasen Timo oli meidän entinen lääkäri siellä, niin työntekijä kun lähtee kotiin, niin kyllä siellä niin kalsareissakin nikkeli on, ja silloin jos me otetaan näyte tämmöiseltä henkilöltä, joka tulee meille antaa biologisen näytteen, pirtsassa on, tai kalsarit on nikkeli, niin eihän sinne tarvitse kauhean paljon nikkeliä pudotsin pissapurkkiin, niin se on jo ihan tapissa. Silloin kun se näytekin otetaan, niin se virhe tapahtuu siinä näytteenottohetkellä. Eli ihan tämmöiset perushygieniset asiat tässä työhygieniassa ja näiden vähentämisessä, altistumisen vähentämisessä on niin kuin oleellista. Ja aina se, niin kuin se rahanlaitto, hengityssuojaimia ja tämmöiseen. Tässä on nyt vain pari esimerkkiä, mitä oli tehty. Ja ei mulla oikeastaan, tämä oli tämmöinen nopea katsaus, mutta olisiko teillä kysyttävää? Niin, nyt voisi kysyä, täältä löytyy tältä reunalta ensimmäinen kysymys. Odotat tuo mikrofoni, niin saa. Ei, se ei kuulu tuonne verkkoon asti sun kantava äänes, kato, se on se ongelma. Rintalaari Wärtsilän päästä Vaasasta. Ja meillä on nimittäin ihan sama juttu tuon nikkelynin kanssa, että meillä synterin kannet saatetaan seeterin kautta nikkelöidä tuolla huollossa. Ja ihmeteltiin, että siellä meni ihmisillä raja-arvojen yli. Tuli työterveyshuollosta nootti, että työ pitää lopettaa. Siellä on virtsassa liikaa sitä. Ihmeteltiin, että miksi näin on päässyt käymään, niin kyllä siellä oli se työhygienia. Se on puoliruokaa. Se oli työpiste, tosi paskanen. Hengityssuojaimet oli siellä koko ajan, mitkä suodattaa jatkuvasti, eli niitä ei ollut viety sieltä käyttäjä pois. Eli ne siistittiin, niin kuin siistiksi kaikki, hengityssuojaimet omaan paikkaansa. Otettiin sitten sen jälkeen mittauksia, niin ne tipahti reilusti alle niiden tasoihin. Eli se työhygienia on kyllä, se on tärkeä. Mutta sitten toinen kysymys oikeastaan, kun lääkäri oot, niin meillä aika monesti käy niin, että ihminen altistuu jollekin kemikaalille. Ei tiedetä, mikä se on, mutta reagoi. On lomat, kesälomat, ei reagointi ja taas menee työpisteeseen, heti alkaa reagointi. Tehdään kaiken maailman tutkimukset hoitolaitoksessa, mutta ei löydetä sitä yhteistä nimittäjää. Eli ei löydetä sitä ainetta, mille tämä ihminen sitten reagoi. Ja näin käy aika usein. Mutta aina tulee oireet, kun menee sinne työpisteelle. Että se on jännä, että miten sitä ei löydetä, kun jokuhan se on. Ja kaiken maailman testit tehdään. Mikä on lääkärin kanta tähän? Ne sanoo kyllä tuolla, että mä olen valelääkäri, mutta se oli, en mä osaa sanoa, että on tosi vaikea kysymys ylipäätään, että tietysti oireilu työpaikalla vaikuttaa niin monet asiat, siellä on kosteudet, kuivuudet, eri kemikaalien yhteisvaikutukset, monet asiat. Joskus vaan käy, ettei oikeasti löydy, ja varsinkin sitten jos tehdään se työpaikka, tämä PEF-seuranta, jos ei siinäkään ole mitään muutosta, niin kyllä meilläkin tämmöisiä tilanteita on, sitten me yritetään etsiä ihmiselle
semmoinen työpiste, missä hän pärjää. Tietysti jos kaikki oireilee, alkaa olla niin kuin enemmän, niin sitten täytyy miettiä, mikä sit, onko siellä taustalla sit jotakin. Niin kuin esimerkiksi meillä voisi ajatella, että platina on hyvin herkistävä, niin kuin tosi pieniin pitoisuuksina. Niin jos siellä löytyy jotakin tämmöistä oikein huippuherkistävää, niin semmoinen voi olla, mutta en mä osaa tuohon vastata. Niin kuin, se voi olla niin moni asia, mikä vaikuttaa. Välistä tuntuu, että onko se korvien välissä? Niin, kyllä. Ei, kaikki on, niin kuin, mahdollista niin kuin oikeasti. Tähän loppuun vielä otetaan semmoinen kysymys, että kun teillä noita kemikaaleja on paljon erilaisia, niin kuinka usein teillä tulee tällaisia kemikaaleja uusia, joita te joudutte sitten miettimään, että uskaltaako, pystyykö käyttämään? No jos niin kuin isossa määrin tulee, niin muutama kerran vuodessa voi tulla jotain. Eihän ne prosessit yritetään niin kuitenkin, kun ajetaan ja tehdään, niin kuin stabiloida, että siinä menee pitkä aika. Et varsinkin jos isoja määriä tulee, mutta tietysti tämmöisiä pieniä voi tulla sattumalta, että ei aina edes tiedä, että alihankkijatkin voi tuoda niihin samaa. Että sehän tässä ongelma on, että onhan meilläkin alihankkijoita, jotka toimii samoissa tiloissa, niin heillä voi olla kemikaaleja, mitä me edes tiedetä. Mutta ehkä sanotaan, muutama kerran vuodessa tulee tämmöisiä. Pysyykö sinne työterveyshuolto perässä? No pysyy meillä sen takia, kun me ollaan niin kuin yrityksen oma. Tavallaan, että me ollaan niin sillä tavalla syvällä siellä, ei meillä ole tarkoitus tehdä tulosta eikä mitään, että meillä on sillä lailla hyvä niin kuin resurssi nyt kuitenkin sekä osallistua tähän työhygieniaan, että myös hoitaa sitten nämä työntekijät. Hyvä, kiitoksia tästä puheenvuorosta.